Oulu 2026 yhteistyön aikana me nostettiin mainonnan klikkiprosenttia 32% ja tiputimme laskeutumissivun klikkihintaa 26%. Näin me tehtiin se. Me lähdettiin tekemään Euroopan kulttuuripääkaupunkivuoden digimarkkinointia syksyllä 2025, kun Oulu 2026 tarvitsi digimarkkinoinnin syvää osaajaa. Me tuotiin markkinointiin selkeä suunta jo heti ensimmäisistä keskusteluista lähtien ja ohjattiin mainonnan sisältöä sillä tavalla, että jokaisen kanavan löytyy parhaiten toimivat sisällöt. Esimerkiksi kun me alettiin käyttämään mainonnassa aitoja kuvia graafisten kuvien sijaan, me saatiin laskettua mainonnan kustannuksia ja klikkiprosentti nousi. Meidän yhteistyö alkoi parista kampanjasta, mutta nykyisin me tehdään mainontaa 7 eri maahan, Googlessa, TikTokissa sekä Metassa. Ja asiakkaan sanoin, olisi hirveää, jos kumppani vaan kylmiltään laittaisi meidän materiaalit maailmalle ja toteaisi, että no, eipä nyt oikein toimi. Siksi me Digitserillä otetaan vastuu kokonaisuudesta toimialasta riippumatta, vaikka me tehtäisiin vaan pelkkää maksettua mainontaa. Jos sä haluat tämän saman otteen teidän markkinointiin, niin ota yhteyttä ja saat meiltä suoran suunnitelman sun markkinointituloksien parantamiseen.